Terve! Terve. Ketäs täältä löytyy? Täältä löytyy Anne ja Ali. Anne ja Ali. ja me ollaan täällä Siuntiossa maaseudun rauhassa. Meidän pieni pala taivasta meidän perheelle ja meidän lemmikeille. Tässä takana näkyy tämmöisiä laitteita ja tuolla näköjään jonkunnäköistä tapahtumaakin tapahtuu tuolla, niin mitäs nämä laitteet teillä on? Nämä on Tallijalokivi Poseidon heinäruokinta-automaatteja. Mitäs nämä laitteet niinku tekee ja miten ne päätyi teille? Nämä ruokkii meidän hevoset. Nämä mittaa heinän automaattisesti painon ja pystytään säätämään joko ruokinta-aika minuuteissa tai sitten kilomäärissä, grammamäärissä. Okei. Mites? Anne voi esitellä, miten nämä meille päätyy. Noniin. No, meillähän tuli se surullisen kuuluisa kaviokuume vieraaksi tolle meidän pikku pullukalle ja sitten alkoi kauhean laihutus siitä ja pakotettiin meidät sitten tietysti säännöstelemään tätä heinää, kun ennen oli vapaalla heinällä ja sitten sen heinän säännöstelyn myötä tuli 5 kertaa päivässä punnitut heinäannokset ja sittenhän se tarkoitti meille, että me oltiin tosi sidottu tähän kotiin ja kellon kanssa piti käydä kauppareissut ja elämässä alkoi loppumaan ilo, kun elämä oli yhtä hevosen ruokintaa ja ajastamista. Miten tää on helpottanut teidän arkea? Mehän voidaan ladata kaappi täyteen heinää ja katsoa, että hevosilla on juotavaa. Ja voidaan olla päivä yliyöreissuja, että ei ole sidoksissa siihen hevosten ruokintaan. Sinne mahtuu noin 20 kiloa, että meillähän se on niin kuin suurin piirtein yli 2 päivän ruuat. Että kerran päivässä katsotaan, että siellä on tarpeeksi ja sitten se riittää. Nyt me ollaan ajastettu sitten sillä tavalla, että on 10 ruokintakertaa päivässä. No. Että ei hevoset varmaan pääse nälkää näkemään. Ja kuitenkin pienet annostukset, niin on tuo laihuttaminen onnistunut sitten tuolle ruunaan. Eli tällä hetkellä ruokinnat on 2 tunnin välein ja 500 grammaa per kerta rajoitettu. Okei. Luukku on auki 30 minuuttia, eli hevosilla on aikaa syödä sitä nyhtää tuolta kaltereiden välistä. Mutta sitten 30 minuutin jälkeen, jos ei ole kaikkea mennyt, niin sitten luukku menee kiinni. Joo. Mutta käytännössä se on vajassa 10 minuutissa, niin se on se 500 grammaa syödä. Niin ja olitteko tyytyväisiä sitten siihen vakioruokintaratkaisuun? Joo, tää oikeastaan tuli tää ajatus meiltä. Tuli tässä tuotekehityksessä, että vakioruokinta-ajat täytyy saada säädettävät. Ihmiset voi itse sitten omat kelloajat sinne säätää, mitä sinne halutaan. Ja tämähän on hevosten arjessakin oikeastaan erittäin hyvä, että säännölliset ruokinta-ajat. Kyllä. Terveydenkin kannalta. Sitten kun tuo oven saa niin näppärästi auki, että nyt esimerkiksi ollaan semmoistakin tehty, että lähdetään pullukan kanssa lenkille ja sitten tuolle normaalipainoiselle tiputetaan tuosta vaan pikkusen heinää. Tai sitten ohjataan tuota sisältä luukku auki, että hän saa siinä vähän aikaa vapaasti syödä. Niin. Se on ollut kans kätevä. Mites toi laitteen niinku heinän lataaminen sinne, niin miten se tapahtuu? No, näytä on. Täällä on 2 näitä tämmöisiä lipenteröitä ja sitten tänne tuodaan joko sylillä tai kassilla siihen. Se on tosi Eli ei tarvii mitään punnitsemista, vaan lyötte vaan kaapin täyteen heinää ja se on siinä. Automaatti huolehtii punnituksen. Eli kännykkäsovelluksesta, millä voidaan ohjata kaappia, ruokinta-aikoja, ruokinta-ajan säätämisiä. Kännykkäsovellus näyttää heinän painot, ruokintamäärät, näyttää käppyrät. Aivan loistava. Jos te haluatte tarkastella esimerkiksi, että mitä se hevonen on syönyt jollakin tiettynä ajanhetkenä, niin onnistuuko se? Kyllä. Eli nähdään jokainen, meillä kun oli 2 tunnin välein ruokailu, niin me nähdään tästä hetkestä taaksepäin kaikki 2 tunnin ruokailut, montako 100 grammaa syöty ja kauanko ruokailu on kulunut. Ja laite toimii tosiaan silleen, että kännykällä yhteys ja sitten kännykästä säädätte kaikkia ominaisuuksia, mitä laitteessa on. Niin Kaikki pystytään hoitamaan ihan matkapuhelimella. jep. Eli mennään asetuksiin, mikä sekin taisi tulla meiltä ehdotus, eli käyttäjäystävällisempi. Kyllä.
painonappi, saadaan asetukset esille, pystytään säätämään turvarajoja, luukun voimia, pystytään säätämään ruokinta-aikoja, pystytään taaraamaan vaakaa tarvittaessa. Kaikki onnistuu matkapuhelimella. Erittäin käyttäjäystävällinen. Miten tuossa laitteessa niin kuin kännykällä hallitaan kaikkia juttuja, niin sitten tuossa näkyy tommonen hieno logo, mikä on tosiaan sieltä pari kertaa syöty, mutta ja tommonen timantti jalokivi on siinä, niin se taitaa vilkkua välillä se jalokivi, niin mitä se tarkoittaa? Eli valo kun vilkkuu, se vilkkuu hitaasti, rauhallisesti, niin se kertoo meille heti, että laite on toimintakykyinen ja toiminnassa. Sitten tiheämpi vilkkuminen kun alkaa tulla, niin sitten alkaa ilmoittaa vikatilaa, jolloin taas pystytään resetoimaan ihan nappia painamalla. Jep. Ja nähdään sitten kännykästä, että mitä siellä on vikaa. Kyllä sitten sovelluksen kautta mennään katsomaan, mikä vika siellä on mahdollisesti ollut ja korjataan pois. Onko tämä helpottanut teidän arkea? Aivan mahtavasti. Ja on antanut meille paljon vapautta eikä ole enää sidoksissa näiden heinien kantamiseen. Ihan samanlaista kuin olisi vapaalla heinällä, että sitä työtä on siinä niin vähän, laittaa vaan kaapin täyteen, niin se on sitten siinä. Eli voiko tuosta päätellä, että olette ollut tyytyväisiä laitteeseen? Enemmän kuin tyytyväisiä. Okei. Hieno juttu. Kyllä, elämän ilo palautuu. Yes. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Kiitos. Kiitos.